Tervetuloa, odotetaan, että kaikki halukkaat pääsee linjoille asti. Meidän on tarkoitus tänään tosiaan siis puhua brändeistä ja puhutaan niistä niin, että lähdetään lähestymään väitteiden kautta. Brändeihin liittyy tosi paljon kaikenlaista mielipidettä vähintään ja teorioita ja muita. Ja me keskustellaan nyt omalta osaltamme sitten siitä, että miten se toimii. Me ollaan mietitty tosi paljon niitä asioita, mitkä liittyy ketteryyteen nyt tässä viimeisen vuoden aikana. Jos ajatellaan tällaista post-normal-aikaa, joka meillä on tässä nyt alkanut tämän koronan vaikutuksen alaisena, niin me uskotaan siihen, että se ketteryys on tulevaisuuden tapa tehdä markkinointia. Ketä meillä täällä tänään on? Meillä on täällä tänään minä, eli mä olen Annika Lundström, mä olen Vapaan kaupallinen johtaja. Mun tausta on tuolta kuluttajamyynnin puolelta erikoisliikekaupasta. Mä oon ollut Musti Groupilla, olin 10 vuotta sitä rakentamassa ja sitten tuli pörssilistautuminen tuossa viime keväänä ja totesin, että no ehkä tämä mun osalta on nyt valmis. Siitä ajasta myös tunnen Sannan, joka on meillä täällä vieraana, Sanna Kärsimänoja. Mä oon aina ihaillut Sannan kykyä pystyä luomaan brändi-identiteettejä, pystyä erottamaan niitä toisistaan, vaikka ne olisi saman yrityksen sisällä. Ja mun mielestä Mustin ja Mirrin Tone of Voice on yksi esimerkki, mistä niinku Sanna voi olla erityisen ylpeä, ja mä olin silloin ainakin siitä Lankin erityisen ylpeä. Ja sitten Vapalta meillä on täällä myös Riina Valli, joka on meidän luova johtaja. Mä ihailen Riinaa ja Riinan kykyä nähdä kokonaisuuksia ja jotenkin ymmärtää sen brändin roolin siinä, että asiat pysyy yhtenäisenä ja ymmärrettävänä, ja myös sellaisena, että jokainen siellä yrityksessä oleva henkilö pystyy tekee päätöksiä sen niin kuin brändin identiteetin kautta. Ja visuaalisuus, se tulee tässä varmasti vielä selväksi, että Riina on siinä äärimmäisen hyvä. Kiitos Annika. Mut tervetuloa, näillä korteilla tänään pelataan. Mä haluaisin vähän maalata teille sitä kontekstia, että minkälaisessa maailmassa me tänä päivänä eletään. Ja ensimmäinen asia, mikä on varmasti kaikille aivan selvää, on se, että globaali markkinan muutosvauhti kiihtyy. Se kiihtyy ja kiihtyy ja kiihtyy. Me ollaan eletty muutoksessa tätäkin ennen, mutta nyt koronan vaikutuksesta, niin esimerkiksi digiloikka, jonka moni yritys on joutunut tässä pakotettuna tekemään, niin tulee vaikuttaa tosi paljon siihen, että miten me jatkossa bisnestä tehdään. Sen seurauksena totta kai ostokäyttäytyminen muuttuu merkittävästi. Ostokäyttäytyminen muuttuu ehkä vielä sitä kautta, että se on vielä vaikeampi ennustaa kuin ennen. Että jos mietitään kuluttajia, niin eihän me nyt aina olla heidän aivoituksiaan arvattu tähänkään asti, mutta on se ollut ehkä helpompi ennustettavaa kuin nykyään. Eli nyt saattaa yksi uutinen mediassa muuttaa suuntaa niin paljon, että vaikka markkinointitoimenpiteet, joita haluttiin laittaa ulos ensi viikolla, niin täytyykin sitten muokata. Ja siihen liittyykin se, että tämä markkinoinnin suunnittelun aikaperspektiivi tulee muuttua merkittävästi ja on jo muuttunut. Eli pitää pystyä ketterästi myös suunnittelemaan, ei pelkästään tekemään tuotantoja ketterästi. Ja se on se, mihin Vapa on kehittänyt nyt tässä viime aikoina tosi paljon erilaisia toimenpiteitä ja työkaluja, joiden avulla saadaan sit nopeammin oikeaa vastausta ulos. Pysytään oikeasti siinä kuluttajan pulssilla. Eli voisi sanoa, että me eletään reaktiivisessa maailmassa. Se liittyy myös brändeihin, eli bränditkään eivät voi olla enää vaan paikallaan seisovia instituutioita, jotka ei muokkaudu sen ajan mukana, vaan meidän pitää oikeasti pystyä puhuttelemaan sitä kohderyhmää sillä tavalla, miten he haluaa missäkin tilanteessa. No, laittaisit se heidän sitä eteenpäin? Laita sieltä eteenpäin. Niin se. Yes. Eli Vapa luo ajassa kiinni olevaa markkinointia, joka on merkityksellistä sekä sille kohderyhmälle että sit sille brändille. Eli totta kai brändeillä on asioita, joita hän haluaa sanoa, mutta on myös tosi tärkeää, että se sanotaan siinä muodossa, missä se kuulija haluaa sen vastaanottaa. Ja puhutaan tästä jaettuna merkityksenä. Jaettu merkitys on just se yhdistävä tekijä siellä sen yrityksen arvojen ja viestin ja sitten sen kuulijan elämäntavan ja sen kanssa, että miten he haluaa sen viestin vastaanottaa. Eli Vapa tarjoaa adaptiivista näkemystä ja strategiaa, ja adaptiivisella tarkoitetaan just sitä, että pysytään siinä pulssilla. Me tehdään se näkyväksi luovan ongelman ratkaisun kautta, ja sitten voidaan auttaa siinä jatkuvassa jalkauttamisessa, tarinankerronnassa ja inspiroimisessa. Eli meidän pääasiallinen duuni on puhaltaa brändit eloon, ja sen takia me täällä tänään ollaan, koska tämä on intohimo aihe, ja varmasti saadaan tästä paljon keskustelua aikaiseksi.
Sitten mennään itse aiheeseen. No niin. Eli brändipoikki ja pino, me ei tiedetä, mihin me päädytään tänään tässä, mutta aloitetaan erilaisista väitteistä. Ja ensimmäinen on, brändin rakentaminen on helppo prosessi. Mitäs me sanotaan tähän? No, mulla on tähän itse asiassa kaksi näkökulmaa. Toinen on tällaisen niin kuin kädet kaulaan myöten, voiko sanoa kädet kaulaan myöten savesta, kädet kainaloita myöten savesta työtään tekevän niin markkinointi- ja viestintäpäällikön näkökulma. Mulle näyttäytyy brändiuudistus sellaisena niin kuin valtavana mammuttina, johon mun täytyisi sitoutua, jolloin mun täytyisi sitten jättää tavallaan ne lyhyen aikavälin tavoitteet syrjään, joiden perusteella mun työtä mitataan. Eli se, että miten mä saisin niin kuin myytyä sen, että mä käytän mun omaa aikaa brändiuudistukseen, on semmoinen kysymys, johon mä tarvitsisin vastauksen. Ja sitten toinen on ideologinen kysymys, tai ideologinen ajatus, filosofinen jopa semanttinen, että jos brändi on mielikuva, niin kuinka nopeasti mielikuvat muuttuu, miten me pystytään muuttamaan niitä helposti. Voiko se olla helppoa? Kumpikaan. Mä haluaisin oikeastaan nyt, niin kuin ehkä mä en nyt toista vielä tätä semanttisempaa teemaa pysty aukaisemaan, mutta vastaisin tai lähtisin keskustelemaan siitä ensimmäisestä. Eli mun tekee ihan hirveästi mieli sanoa, että kyllä tähän väitteeseen. Eli brändin rakentaminen on periaatteessa helppo prosessi. Mm. Mutta siinä on tietyt lainalaisuudet, eli tietenkin on niin kuin kyse isosta kokonaisuudesta. Ei puhuta niin kuin yhden elementin muuttumisesta, vaan tosiaan mielikuvatasolla asioiden muovaamisesta siellä vastaanottajapäässä sekä sitten ihan niin kuin faktisesti monen erilaisen asetin tai elementin muovaamisesta, niin että se palvelee sitä sekä niin kuin brändin kehitystä että maineen hallintaa, thought leadership-ajattelua ja mielikuvien muuttamista. Ne kolme selkeää asiaa, jotka vaikuttaa siihen helppouteen, on tietysti se, että sulla on tiimi, joka sitoutuu siihen työn tekemiseen, siihen projektiin, niin että on koko ajan kärryillä siitä, mitä tehdään, ja neuvoja auttaa muita, ja pitää sen kokonaisuuden ajatuksen käsissään. Toisena on sitten tavallaan prosessit, eli työkalut, ikävä kyllä, en ole mikään Excelin ihailija enkä rakastaja, mutta ymmärrän arvon. Ja sillä on oma merkityksensä, että on ihmisiä, jotka on dedikoitunut tähän tehtävään ja osaa sen prosessin ajamisen ja johtamisen, joka ei ole mikään helppo tehtävä sekään, mutta sellaisia ihmisiä toimistoissa löytyy. Ja kolmas on sitten tavallaan se, että me hallitaan myös niitä kumppaneita. Tämä ei koskaan ole niin kuin yhden ihmisen joutsenlaulu tai yhden näkökulman edistämistä, vaan se, että tämä on yhteistyötä. Ja siihen usein tarvitaan myös paljon monia alihankkijoita tai yhteistyökumppaneita, joiden kanssa se kokonaisuus sit lopulta muodostuu. Mm. Eli nämä kolme asiaa, kun on jonkunlaisessa hallussa, niin sitten se mun mielestä on helppo prosessi. Niin, siis varmaan kaikkein tärkeintä, mä niin kuin ymmärrän sen, että on sun pointin tosi hyvin, koska ne on vaikeita keskustelua joskus käydä myöskin niin kuin sisäisesti, myydä että miksi tätä brändiä nyt ylipäätään pitäisi tehdä. Ja siinähän käytännössä yritetään ymmärtää sitä, että kenelle me tätä tehdään. Se on se kaikkein tärkein asia. Kenelle me puhutaan, miksi me puhutaan, miksi me ylipäätään ollaan olemassa, miten he haluavat just vastaanottaa sen viestin, mikä ikinä sillä brändillä onkaan. Ja ilman sitä ymmärrystä niin on vaikea tehdä sitä brändiä. Tietääks yritykset tämän, mikä teidän tuntuma on? Siis mä ajattelen mua niin itseäni, niin mä ajattelen, että mulla olisi niin aika hyvä kuva siitä, että mitä meidän asiakkaat haluaa. Ja nyt mulla tulee sellainen fiilis, että onko mahdollista, että mä en tiedäkään. Miten todennäköistä? Niin. Monesti päädytään sellaiseen ratkaisuun, että kysytään asiakkaalta, että oletteko te kysyneet omilta asiakkailtanne, että mitä teiltä haluaa. Se tuntuu jotenkin vaikealta, se tuntuu tosi kaukaiselta ajatukselta, että no enhän minä nyt voi asiakkaalta kysyä, mutta tosiasiassa moni asiakas on tosi otettu, jos heiltä kysytään suoraan, että no mitä te kaipaatte, mitä te haluatte, jonka jälkeen saadaan selkeä roadmap siitä, että no miksi tätä tehdään ylipäätään. Ja sitten kun tiedetään, miksi sitä tehdään, niin sitten löydetään oikeat osaajat, oikeat työkalut, ja sen jälkeen se tyyppi, joka odottaa siellä sen brändiuudistuksen tulosta, niin voi keskittyä niihin päivittäisiin hommiin, aivan kun sitä voidaan rakentaa sit siellä tavallaan niin kuin taustalla niiden palikoiden avulla. Mutta vaikeatahan se on, jos ei tiedetä, miksi sitä tehdään. Joo, ja tässä ajassa tietysti korostuu, jos mennään takaisin tuohon sun niin kuin alustukseen siitä, että missä ajassa me liikutaan, niin se, että
tähän saakkahan on ollut helppo, sekään ei ole helppo tehtävä pahoittaa näitä sanavalintoja välillä, mutta tota, niin se, että on ollut helpompaa ennustaa sitä, mitä tuleman pitää tai millaisessa kentässä liikutaan. Se on ollut vähän niin kuin semmoista risk managementia, että sulla on dataa, johon sä voit luottaa ja hakea sitä tietoa ja tavallaan sitä kautta rakentaa sitä todellisuutta ja sitä ajatusta, minne sä olet kulkemassa. Tässä ajassa niin kuin määrittävä tekijä riskin sijaan on ehkä enemmän niin kuin epävarmuus. Mm. Ja silloin, jos mennään nyt vähän siihen, jos niin kuin te aloitettekin jo siihen sun toisen kysymykseen, niin se, että se hallinta, mitä siellä tapahtuu ja kuinka nopeasti yhtäkkiä yhdessä yössä joku mielikuva saattaa muuttua, niin sen hallinta on nimenomaan sen epävarmuuden hallinta. Ja sitten tullaan tavallaan näihin tällaiseen niin kuin design mindsettiin, jossa asioita tehdään ketterästi, eli se, että se pitää olla jatkuvasti sitä adaptiivista reagointia koko ajan, niin kuin olla siellä kuuntelemassa ja valmiina muokkaamaan sekä omaa käytöstä että siirtämään niitä asioita eteenpäin siellä brändin tavassa puhua tai olla esillä. Joo, ja mä itse asiassa samaan aikaan, kun mä aloin itse puhua tästä, niin mulla tuli mieleen just tämä, että kuinka nopeasti mielikuvat voi muuttua, niin voi hyvänen aika. Jos mä otan 16-vuotiaan sukulaisen tekemään firman somea ja sitten osoittautuu yhtäkkiä hänen somepäivitystensä kautta esimerkiksi, että hän on natsi. Anteeksi. Tulee joku tämä hypoteetti. Leikataan tämä sitten siitä. Tämä on täysin hypoteetti. Sitten se mielikuvahan, me päästään sitten sillä mielikuvalla pinnalle. Se on sitten se, minkä kanssa me taistellaan. Ja sitten jos oltaisiin tehty jotain jo aikaisemmin, ja mä puhun nyt mun työnantajasta täsmätyöterveydestä, vaan tämä on täysin hypoteettinen juttu, niin jos se brändi olisi vahva ennen tätä lipsahdusta, jota me ei tietenkään tehdä, niin meillä olisi ehkä vähän paremmat chanssit selvitä siitä ehjinä. Mm. Niin, siis just toi, että se epävarmuus, sitä on pakko johtaa jollain tavalla järkevällä. Mm. Eli sulla on oltava joku raami, jonka sisällä sä sitten modaat sitä sun elämää. Niin, aivan. Ja se on se brändi, ja se on se brändiuudistuksen hienous ja helppous. Ja se on sulle, mä en pidä brandbook-nimestä, mutta se on hieno asia olla, koska jokainen, kuka on töissä siellä sama siinä yrityksessä, joka se brändi on, pystyy tekemään päätöksiä siihen peilaten. Mä pelkään vähän tuota brandbookin niin kuin olemassa olevat, mä kunnioitan suuresti brandbookia niin kuin omassa työssäni ja designerina ja suunnittelijana, niin se, että se on tietenkin se niin kuin koodisto, millä se brändi pysyy yhtenäisenä, mutta sitten toisaalta niin mä haluaisin ajatella, että sillä brändillä pitää olla tietenkin se elävä ydin, ettei halvaannuta pelkästään sen kirjan sääntöihin, joka lakkaa sitten tavallaan tai vaikeuttaa sitä hengittämistä. Se onkin mahdollista nimenomaan. Sitten siis brandbook on asia, joka esimerkiksi mun olisi niinku vaikea varmasti myydä talon sisällä, brandbook. Se konkretisoituu semmoiseksi niin kuin tiiliskiveksi, ja hei, meillä on sitten tämmöinen, me vähän maksettiin tästä. Mä haluaisin haastaa tämän siinä, että siis brandbook on alun perin se on ammattilaisten työkalu. Niin. Eli tavallaan, että se millaisen muodon se useimmiten tänä päivänä saa loppupeleissä, niin on se, ja se on hyvä katsoa ehkä peiliin, että miten me niitä brandbookia rakennamme. Niin se, että sehän on tarkoitus, että se, joka työskentelee sen brändin kanssa, niin hänellä on ohjeet siihen, mutta se ei välttämättä kerro sitä emootiota tai sitä, miten se kytkeytyy koko yrityksen siihen purposeen, siihen olemassaolon oikeutukseen, että miten sitä kannetaan mukana sieltä, että jokainen, joka sen brandbookin avaa, niin kokisi, että siellä on joku tunnetaso, mihin haluaa ja kykenee liittymään. Ja sitten se ohjeisto on tietenkin se, joka se tarvitaan tietenkin, että se pysyy. Niin. Nyt mä täältä jo jyrän yli, koska tuli heti ajatus tuosta, että miksi brandbook ei voisi olla flowchart-tyyppinen, että sulla on tavallaan niin kuin ajatus siitä, että mulla on tällainen haaste, mitä meidän brändi tekisi? Joo. What would Jesus do? Mutta mitä meidän brändi tekisi? Niin. Joo, ja näin. Mä oon niin kuin ajatellut elementteinä, että tässä päivässä on hirveän paljon helpompaa olisi niin omaksua sarjan YouTube-videoita esimerkiksi, että miksei brandbook voi olla niin kuin videomuotoinen tai elävä sillä lailla, että sinne saadaan enemmän sitä emotiota kuin ehkä sitten se tiiliskivi PDF, joka ei puhuta. Niin, ja onko meillä vielä aikaa perehtyä tähän pikkuhetki? Mä just mietin sitä kanssa, että jos se on tavallaan yläpuolelta annettu, kun mietitään niin kuin talon, se pitäisi jalkauttaa talon läpi se asia, niin jos meillä on niin konkreettinen joku möykky, voi olla, että vaikka se olisi videokin, niin se, että se niin kuin annetaan yläviistosta, että tässä on teille, hei meidän, että tällä tavalla me tehdään meidän brändiä tästä eteenpäin, niin se, että miten se saadaan läpileikkaamaan sinne asiakas
pintaan asti. Niin, niin. Sinne ihan teidän jokaiseen työntekijään, että periaatteessa se, joka keittää kahvit tai avaa oven, niin on se, jonka pitäisi hengittää sitä samaa ilmaa, mitä se siinä brändikirjassa halutaan kertoa. Ja tavallaan tämä on yksi sellainen, jonka otan itseeni ja olen kokenut monta kertaa, että se into loppuu, voimavarat loppuu sekä toimistolta että asiakkaalta usein, että sitten se saattelu tai se jalkautus on kuitenkin niin kuin puolet siitä duunista. Se kaikki, mitä on tehty siihen mennessä, pitää saada näkyväksi eteenpäin siellä yrityksessä niin, että kaikki sen tunnistaa. Niin, se ei lävähdä, se ei lopu niin siihen, kun se mäjäytetään siihen pöydään. Niin. Sähköpostissa jälkipäin ei ole sitä. Niin, hei. Ja sen takia se, että se on niin tärkeää, että tiedetään, kenelle sitä tehdään ja miksi sitä tehdään, koska sitä tehdään myös. No, mun on helppo puhua tällaisesta niin kuin, myymäläverkostossa toimivasta brändistä, niin se on tosi tärkeää, että kysytään myös niiltä, ketkä on suoraan yhteydessä sinne asiakkaaseen. On tosi välttämätöntä osallistaa, on se yritys minkälainen tahansa, niin tietyiltä osa-alueilta sen brändin identiteetin luomiseen pitää osallistaa niitä ihmisiä, jotka oikeasti jalkauttaa sitä. Kyllä. Milloin me keksitään tälle parempi sana, mutta jalkauttaminen on niin se on ihan toimiva. Niin on, se on ikävä. Mutta tästä luova haaste. Joo, mutta et sitä me ollaan just täällä mietitty, että mitä me taklataan se, että me ketterästi pidetään se brändin uudistuksen jälkeinenkin aika elossa. Mm. Ja se tehdään just niin, että pysytään siinä pulssilla. Jutellaan niiden kanssa, ketkä on tekemisissä sen brändin kanssa aktiivisesti. Sitä pitää totta kai tehdä siellä brändin sisäisesti, niin kuin sen talon sisällä pitää tehdä sitä, mutta toimisto voi olla sit se, joka jatkuvasti muuttaa sitä siihen muotoon, että se myös näkyy oikein ulospäin. Koska jos ajatellaan, että no mä varmaanpaa saan tänään lisää asiakaskokemuksesta vielä vähän, mutta jos mietitään asiakaskokemusta, niin brändi syöttää asiakaskokemukseen. Ja jos ne kaksi on täysin erillisiä asioita, markkinointiviestinnässä vaikka puhutaan brändistä tietyllä tavalla, mutta sitten todellisuus onkin erilainen, niin sitten ollaan ongelmissa. Joo. Se näyttäytyy asiakkaalle tosi vastenmielisenä sitten niin kuin keinotekoisena se kyllä päälle rakennettu. Mä muistan, pitikö mun säästää tämä tuohon meidän toiseen väitteeseen, mutta heitä nyt pöytään jotain, koska tämä menee hienosti siitä, että tuli mainittua se, että se brändi pitää kantaa siellä mukanaan sitä yrityksen olemassaolon oikeutus tästä purposea, niin yhtä lailla toi Annika, mitä sä sanot, että se syöttää siitä eteenpäin, siitä omasta pisteestään eteenpäin sit sinne tavallaan meidän tapaan käyttäytyä tässä maailmassa. Se tarkoittaa yhtä lailla niin kuin sisäistä käytöstä ja yrityksen sisäistä tapaa puhua brändistä tai olla osa sitä brändiä kuin sitä kuluttajaa, joka siellä hyllyllä sitten tavallaan niin kuin reagoi kaikkeen koko muuhun niin kuin ympäröivään maailmaan. Kyllä. Just näin. No niin, nyt mä luulen, että meidän pitää mennä meidän seuraavaan väitteeseen. Voi ei. Niin. Kyllä mä tästä keksin. Brändiuudistus on isolla budjetilla tehty uusi logo ja fontti. Me halutaan kaikki sanoa tää jotain. Niin, aloita sä. No niin. Tällaisena sitä välillä myydään. Ja mä haluan esittää tämän debatin ensimmäisen syytöksen tässä kohtaa. Syytän meitä markkinointi-ihmisiä siitä. Joku meistä on tehnyt hirvittävää brändäystyötä ja brändännyt hyvää. Niin, tai siis onnistunutta, mutta niin kuin hirveätä myyräntyötä siellä alla. Niin brändäämällä logo-uudistuksen tai tämmöisen logo-fontti plus slogan uudistuksen brändi-uudistukseksi. Ja okei, sen saa sillä tavalla varmaan myytyä niin kuin merkittävästi mittavammalla hinnalla, kun niin kuin, ota logo tuosta ja tuossa slogan, ne on 200 euroa kappale. No, joo. Mutta se on tavallaan hyvin tehty, mutta sitten se niin kuin kääntöpuolena on se, että meillä on nyt sit olemassa sellaisia, niin kuin, no mä käytän vaikka Tomi-toimitusjohtajaa, jolla on jäänyt se mielikuva, että brändiuudistus on yhtä kuin logo-uudistus tai slogan-uudistus. Ja sitten kun hänellä on tämä mielikuva, niin sitten kun meillä on toimisto, joka tarjoaa brändiuudistusta, niin sitten Tomi-toimitusjohtaja on sillä tavalla, että voi piru, jos siellä on muuten nyt joku Tomi. Eteenpäin vaan. Niin miksi jos hänellä on mielikuva siitä, että brändiuudistus on tätä, niin minkä takia hän ei sitten esimerkiksi kävisi Canvasta kaivamassa jotain logoa, tai sitten hän voi tilata sen 40 euroa Intiasta tai jotain tällaista, niin tavallaan ollaan niin kuin markkinointi-ihmiset kustu omille kiintuillemme, anteeksi taas, pardon my French, niin tässä asiassa. Joo. Ja mua suututtaa se. Mm. Joo. Ymmärrän hyvin suuttumuksen ja ymmärrän myös sun väitteen tai haasteen. Ja itse tein sen, että pistin Googleen, että brand is. Ja enter. Niin tämähän on vastaus. Niin. Tämä on se, miten se edelleen
jostain kumman syystä, en tiedä kauanko tämän mielikuvan muuttaminen kestää, mutta jostain syystä näin se usein koetaan, ja sehän on niin kuin harhaanjohtava. Eli brändihän on koko se laaja, niin kuin mä taisin äsken jo sanoa, koko se laaja kaari, mitä se kertoo yrityksen purposesta, sen strategioista, ja sitten aina sinne niin kuin sisäiseen ja ulkoiseen käytökseen reagoiva asia, joka koostuu sarjasta elementtejä, jotka on vakioita, että se brändi pysyy kasassa, mutta sitten siitä tavallaan liikkuvasta osasta, joka on se reaktiivinen ja ketterä. Niin siis brändihän välttämättä tarvitsee siis sen logon ja fontin, koska brändi ei ole olemassa. Niin, se tunnistettavaa. Ilman niitä. Niin. Ja jos miettii vaikka kaikkien tuntemaa Nikea, niin Nikehän on tehnyt siitä omasta kaarestaan sellaisen, että sä et voi olla tunnistamatta sitä. Mutta se, mitä Nike on, niin ei se ole se pelkkä logo. Se on kaikki se, mitä he tekevät siellä ympärillä. Ja on se sitten iso tai pieni brändi, niin se pitäisi nähdä, että brändi on yksi työkaluista tehdä siitä niinku brändin olemassaolon tarkoituksesta relevanttia taas sille, joka sitä sitten niinku haluaa kuluttaa. Joo, ja tähän nyt sitten heitän niinku yhden lusikan soppaan, eli tavallaan sitten designer-näkökulmasta tai suunnittelijan näkökulmasta, niin se, että sillä logolla on järkyttävä merkitys. Eli tavallaan just niinku se viittaa tähän Nikein kaareen tai ylipäätänsä logon suunnitteluun tai siihen muotoiluun, niin sillä on todellakin merkitystä. Kun usein kuulee myös sit sellaisen haasteen, että jäädään, toimistot jää tai suunnittelijat jää hinkkaamaan jotain kaarta. Mekin käytiin tästä debattia ennen. Näin tapahtuu ja näin pitää tapahtua. Ne designerit tai ihmiset, jotka on suunnittelijoina mukana brändiprosessissa, niin heillä on valtava syvä oma ammattitaito ja osaaminen, jonka he ammentaa siihen logoon tai siihen fonttiin. Ne on näennäisesti niin kuin melkein näkymättömiä, mutta niillä on merkitystä. Eli se, että kun kuitenkin kun visuaalisista asioista, kun puhutaan ja brändistä, niin suurin osa informaatiosta menee tästä kohtaa suoraan selkärankaan. Ne ei ole niin kuin välttämättä numeerisia tai sellaisia niin kuin järjellisiäkään asioita välttämättä, mutta se on se suunnittelijan työ. Ja sitten mä sanoisin, että me ollaan karkeasti epäonnistuttu toimistona tai suunnittelijana, jos ei me osata kertoa siitä omasta osaamisestamme asiakkaalle niin, että se on niin kuin inspiroivaa ja innostavaa ja saa heidät tuntemaan jotain enemmän ja isompaa ja uutta kuin se, että jos me jäädään niin kuin sinne oman työmme niin kuin nippelitietoon ja muuhun ja sillä tavalla latistetaan se asiakkaan kokemus siitä tekemisestä. Kyllä. Että sen pitäisi olla iloista ja kuplivaa ja inspiroivaa ja huikea kokemus kaikille mukana olijoille, että designerit tai suunnittelijat pääsee siitä kertomaan siitä omasta ammattitaidosta ja työstä. Ja se haaste on se, että kyllähän sä saat sieltä kanvasta sen logon ja sen fontin, mutta no ensinnäkin se on tosi helposti jonkun muunkin logo ja fontti, mutta sitten samaan aikaan, niin ethän sä saa sieltä sitä identiteettiä. Sitä sä et saa. Sä saat sen visuaalisen elementin yksi tai kaksi, mutta sitten se, että miten sen pystyy viemään sinne käytäntöön sen asiakkaan arkeen niin, että se asiakas ymmärtää ja luottaa siihen. Koska se luottamus on aina mun mielestä kaikkein tärkein sana, kun puhutaan brändeistä. Ja se, että jos asiakas luottaa brändiin, niin hän ei tavallaan kyseenalaista sitä, että ostanko vai enkö osta. Ja siihenhän sillä pyritään, että ostanko vai enkö osta, madallanko ostokynnystä tällä brändillä vai itse asiassa korotanko sitä siksi, koska tällä brändillä on jotenkin huono kaiku tai maine tai mitä ikinä, jolloin hyvällä brändityöllä ja sillä, että sillä on se logo ja sillä on se tunnistettava fontti, niin sä saat nopeasti sillä asiakkaalle sen olon, että ei vitsi, mä tiedän tämän, mä ostan tämän. Mä käytän tätä vertausta aina, mä sanon sen nytkin, kun Lidli tuli Suomeen, Lidlihän tekee tosi hienoja juttuja, mutta kun Lidli tuli Suomeen, niin siellähän oli niinku tunnistamattomia brändejä silloin aikanaan. Ja sulle tulee sellainen olo, että en mä voi ostaa täältä mitään, koska mä en tunne tätä. Ja se on niinku hienosti edennyt se heidänkin tarina, mutta et niinku hyvä esimerkki on just se, että et sä voi perustaa mitään pelkällä tuntemattomuudella. Eli se itse asiassa se luottamuksen rakentaminen on tärkeämpää, ja se tarinan rakentaminen on mun mielestä tärkeämpää, mutta sitten sulla on pakko olla vahva logo ja fontti, että se yhdistyy jotenkin saumattomasti. Onko meillä ollut sitten vähän niinku visuaalisvetosta tämä homma, kun mä olen miettinyt sitä, että no siis nyt kaivellaan samalla malkaa mun omasta silmästä, koska itse olen niiden äänensävyjen kanssa paljon askaroinut ja nimenomaan sen niinku kirjallisen viestinnän ja ylipäätään sen, että mitä sanotaan. Ja sitten mulla on tullut sellainen asia, tai sellainen fiilis siitä asiasta, että se tulee vähän niin kuin
puskista, että jotenkin, että kun lähdetään niin kuin puhumaan äänensävystä osana brändiä, niin yllättävän niin kuin uudelta asialta vaikuttaa, vaikuttaa ihmisille. Ja sitten taas mulle se tietysti on kaikki, mikä voi johtaa siihen, että kun se on mun mielestä se maailman tärkein asia, niin sitten mä saatan vähän disautella niitä, niitä niin kuin visuaalisia asioita ja kärjistää tätä puolta. Tietysti tässäkin niin kuin meillä markkinointi-ihmisillä tekemistä, että hyvä tiimi tietysti ratkaisee tämän ongelman. Kyllä, tässä tullaan tietysti siihen, että miten me kukin jäsennetään maailmaa, eli omalta tuntuu se, jos on paljon tekstin kanssa tekemisissä, ja se on myös helposti usein se ymmärrettävämpi tai se sellainen niin kuin faktisempi osa sitä kerrontaa, mitä brändille rakennetaan, ja sitten visuaaliset asiat on usein se, että no, mä tykkään keltaisesta, sä tykkäät sinisestä, että mikä valitaan. Ja siinä niin tavallaan, kun niin mä sanoin, että ne on niitä sellaisia niin kuin selkärankaan ja jostain niin kuin ihan eri intuitiiviselta tasolta käsitettäviä asioita kuin dataan perustuvia valintoja siellä visussa, niin niitä on vaikeampi ymmärtää, niin tuntuu siltä, että tähtää on tämä turha tai niin kuin muuta. Ja ikuisesti on ollut koko urani aikana tässä kissahännänvedossa, että mun asia on tärkeämpi, sun asia on tärkeämpi, mä tykkään tästä, sä tykkäät tästä. Ja mä sanoisin, että tärkein rooli esimerkiksi omassa luovan johtajan duunissa on se, että yrittää saattaa näitä asioita yhteen, koska siellä vasta syntyy se taika, kun se tekstisisältö, se tone of voice, se niin kuin kirjoitettu identiteetti lähtee risteämään sen visuaalisuuden kanssa, ja ne tukee toinen toisiaan, rakentaa niin kuin leireittäin sitä tarinaa isommaksi ja isommaksi. Ja se on se, missä sitten tapahtuu niitä Niken kaltaisia asioita tai muutenkin niin kuin huikeita bränditekoja tai brändityksiä. Ja muutenkin niin kuin pienessäkin mittakaavassa, niin se, että sulla on se vahva visuaalinen presenssi, ja nyt vaikka tämän toisen digiloikan aallon yhteydessä, niin se, että sulla pitää olla vahva brändi, että sä voit menestyä verkossa. Niin kuin väitän näin ihan pokkana, että uutta brändiä on lähes mahdoton perustaa pelkästään verkossa. Eli sulla, niin kuin, jos mietitään kuluttajabrändejä esimerkiksi, niin sulla täytyy olla joku paikka, missä sä voit mennä muodostaa sen just sen suhteen, sen visuaalisuuden ulkopuolella myöskin. Totta kai siellä verkossa on tekstiä, siellä on sitä niin kuin maailmaa, mutta sun pitää olla joku paikka, missä sä voit tavallaan tutustua siihen, jolloin jos katsoo verkkokauppoja, jotka on syntyneet just brändeille, niin he myy isoja tunnettuja nimiä. He myy sellaisia just taloja kuin vaikka Nike tai Adidas tai muut, mutta siinä kyljessä voidaan yrittää myydä esimerkiksi sitä niin sanottua private labeliä, mutta se ei onnistu niin kauan, kun sulla ei ole jotain, mikä resonoi siihen kuluttajaan ja tekee siitä just sen luotettavan olon. Ja siksi on niin tärkeää miettiä sitä identiteettiä ja sitä kohderyhmää myös sen logon ja fontin lisäksi. Joo. Ja vielä niin kuin tuohon tavalla on niin nippeli-identiteetti itse, mutta se, että tavallaan se, että jokainen sana on myös visuaalinen. Kyllä. Haluaisin brändillä olisi sellainen fiilis, tai kun sitä tehdään, niin siellä koko ajan on se jotenkin, että jos sä sanot tervetuloa, niin se on keltainen, koska keltainen on niin kuin psykologisella tasolla tervetuloksi toivottava väri. Eli tämä on sitä tavallaan suunnittelijoiden ammattia. Mistä tervetuloa tuntuu. nimenomaan. Eli tavallaan sellainen. Valuvilla kirjaimella. Ja vielä pistepäin. Siellä on paljon sellaista, mitä ei just niin kuin sitten ehkä siihen brandbookiin, jos palataan ensimmäisen kysymyksen, niin saada ahdettua, mutta sepä pitäisi olla siellä, että se säilyy. Mutta nämä asiat on yhdessä merkityksellisiä erikseen rampoja. Eli kokonaisuus on se. Ja sitten vielä jatkaisin, jos meillä on aikaa, niin ainakaan ajatusta tästä ympäristöstä. Eli se, että jos meillä oli ennestäänkin, niin kun, no ihmisen psykologia ylipäätänsä se, että me otetaan 20% vastaan visuaalista informaatiota koko ajan. Kyllä. Me rakastetaan tekstiä ja faktaa ja kirjoitettua sanaa, mutta todellisuus on se, että me aivot vastaanottaa 20% niin kuin visuaalista. Ja jos tämä nyt on niin kuin tämä perusasetelma ja sitten lyödään tämä meidän nykytilanne, eli korona niin post-normal aikakausi, niin me ollaan digitaalisessa ympäristössä ja me ollaan ennen kaikkea visuaalisessa ympäristössä. Eli se, että nämä tavallaan niin kuin korostuu, tai sanotaan, en halua sanoa, että korostuu, koska mä oon sun kanssa niin kuin samaa mieltä tästä alkuasettelusta, mutta se, että ne vaatii entistä enemmän huomiota, ja ne on täytyy olla ajatellumpia ratkaisuja, mitä siihen ympäristöön tehdään. Sä et Instagramista erotu, jos et sä ajattele, mikä se visuaalinen sisältö on, ja kytke sitä siihen strategiseen ajatteluun, mikä sillä brändillä on. Niin, voihan sitä testata sillä tavalla, että me laitetaan vaan pelkkää harmaata tekstiä massana, ja katsotaan, mitä tapahtuu. Mutta se, että nyt jos tehdään brändiuudistuksia ja tehdään niitä isoja logoja,
fonttivalintoja, niin niistä pitää tehdä kyllä tänä päivänä tosi paljon adaptiivisempia kuin ennen. Mm. Että sä pärjäsit aiemmin tässä siinä ehkä vähän staattisemmassa maailmassa, niin sellaisella brändillä, mikä ei mukaudu niin paljon. Mutta kyllä nyt täytyy ottaa huomioon se, just tämä post-normal-aika, että et joudutaan olemaan tosi paljon enemmän jotakin mieltä ensinnäkin. Että ehkä niinku on pärjätty vähemmillä ydinviesteillä esimerkiksi, mutta nyt pitää uskaltaa sanoa ensinnäkin oikeasti, että mitä mieltä asioista on, koska se, että on hiljaa, niin on myös mielipide, jolloin pitää olla sitä kykyä, että siinä brändissä on tarpeeksi massaa, mistä ammentaa erilaisiin tilanteisiin ja erilaisiin niinku kohtaamisiin esimerkiksi eri paikkoihin, just digi, onko kivijalkaa, on aivan varmasti vielä kivijalkaa, mä uskon siihen. Mut niinku, niin, post-normal aikainen brändiuudistus pitää olla adaptiivinen verrattuna sitten ehkä niin aiemmin. Joo. Ei ole tarvinnut samalla tavalla niin miettiä sitä. Joo, ja tämä on yksi kanssa sellainen niin siis brändihallinta, jos puhuttiin sit jalkautuksesta, niin myös siitä sit tavallaan, kun sen kanssa toimitaan sen brandbookin kanssa, niin se, että jos brändi on liian tiukka, että jos strategisen ajattelun pitää olla adaptiivista ja liikkuvaa, niin yhtä lailla sen brändin pitää omata osia, jotka on valmiita muuntumaan ja liikkumaan, ja se hallinta oikein siihen, että on tarpeellista, että siellä on ne ihmiset, jotka sitä oikeasti osaa käyttää ja on niitä arvokatteja sille brändille, että se peruskaari ei hajoa sieltä, että siellä niin kuin tietyt asiat pysyy hallussa, mutta sitten siellä täytyy olla sitä hengittämistä ja liikuntavaraa, että jos koko ajan vahtii jo kaikista kirjain kokoa ja väriä ja muuta, niin sä et pysty reagoimaan tässä ajassa. Niin on jo myös. Sitten mennään seuraavaan kysymykseen, käsiheilutoon. tai väitteeseen. Elikkä brändiuudistukseen ei tarvita toimistoa, sillä brändihän on kaikki se, mitä yritys tekee. Onko se näin? Mulla on hirveästi tähän mielipiteitä. Brändi on kaikki se, mitä yritys tekee tavallaan, mutta se on oikeastaan enemmänkin asiakaskokemus. Eli asiakaskokemus on se kaikki, mitä yritys tekee. Brändin pitää mukautua siihen totta kai, ja brändillä voidaan johtaa asiakaskokemusta. Mutta se, että brändi olisi sellainen organismi, joka pystyy tavallaan niin kuin menemään ihan joka paikkaan, niin joo. Mutta sitten kyllä se on niin kuin asiakaskokemus enemmän, joka on silloin niin kuin oleellinen. Ja se, että kuinka moni meistä metropoleissa jokaiselle asukkaalle siinä sen niin kuin oman kuplansa ulkopuolella niin paljon, että pärjää brändiuudistuksessa esimerkiksi ilman, että sä saat siihen jonkun toisen näkemyksen. Koska ei siihen kauhean kauan mene, että sitä niin kuin, sä kuvailit itse asiassa hetki sitten jotenkin niin, että emme kauhean kauan kun siirtyy esimerkiksi toimistosta sinne niin kuin asiakkaan puolelle istumaan takaisin, että se tavallaan se mindset muuttuu, ja se muuttuu se just vähän kapeammaksi se näkökulma. Ja toimiston niin kuin suuri arvohan siinä on se, että he tuo näkemystä sit niin kuin ulkopuolelta ja pystyy sitä kautta fiidaamaan sitten siihen, myös siihen asiakaskokemukseen, mikä toki on just se kaikki, mitä yritys tekee. Mitä ajatuksia teille tulee siitä niin kuin toimiston tarpeesta? Mä haluaisin kertoa esimerkin. Mä toivon tähän aikaan, mä yritän tiivistää tämän, joka on niin kuin yli 7 vuoden asiakkuus, jota olen saanut hoitaa, ja niin yritän ottaa tänne niin kuin 3,5 minuutissa tiivistettynä, jossa esimerkillistä on se, että yritys lähti reagoimaan markkinaan, joka muuttuu, ja teki asioita siellä rajapinnassa, just niin kuin sä Annika äsken kuvailet, niin tavallaan reagoi siihen, mitä tapahtuu siellä inhimillisellä tasolla, ja markkinassa muutosta, ja kun ne asiat tavallaan toteutettiin toimiston kanssa yhdessä niin, että me koko ajan pidettiin kuitenkin takaraivossa se, että siellä on se brändi ja sillä brändillä on arvo, ja meillä oli se, niin kuin sen ydintiimin kanssa koko ajan hallinnassa, niin tavallaan me pystyttiin tuottamaan sellaista uutta materiaalia, joka olennaisesti muuttaa yrityksen kerrontaa, mutta säilyttää siitä identiteetistä ja ytimestä niin kuin, paljon. Ja loppupeleissä siinähän käy niin, eli jos me puhuin siitä niin kuin käytöksen brändin kyvystä vaikuttaa sekä sisäiseen että ulkoiseen käytökseen, niin tavallaan se lähtee kulkemaan tämmöisenä niin kuin kaikuna tai edestakaisina niin kuin reagointina niin, että se sitten se efekti lähtikin niin päin, että kun ne elementit oli sille kampanjalle tehty, niin ne lähti vaikuttamaan siihen brändiin. Eli tavallaan niitä adaptoitiin sitten niitä muutoksia, hyväksi koettuja ja kokeiltuja
muutoksia, niin adaptoitiin sitten sinne brändin ytimeen niin, että koko ajan pidettiin kuitenkin hallussa se brändin jatkumo, että mitään ei niinku leikata veitsellä. Ja tämä niinku nopea alustus tähän aiheeseen niin on myös malliesimerkki siitä, että voidaan lähteä, niinku, kun toimiston kanssa tehdään sitä työtä yhdessä, tai että se on se ydintiimi, joka hallitsee ja tekee sitä työtä, niin me voidaan tehdä asia yksi, asia kaksi, ja ne on pysyy niin kuin kaikki edelleen sen brändikaton alla tai niin koherenttina ja ruokkien sitä niin kuin brändin kokonaiskuvaa tai kasvattaen sitä. Ja et se ei aina tarvitse olla se semmoinen raskas rooli, että me tullaan ja niin kuin aloitetaan niin kuin yksi asiasta ja sitten tiedetään, että siellä on 2280 asiaa ennen kuin se on valmis, vaan se, että sitä tehdään agilisti yhdessä jatkuvasti työstäen, niin se kehittyy ja kulkee eteenpäin se brändi ilman, että siitä tulee semmoinen, jos mennään ihan takaisin ensimmäiseen väitteeseen, niin siitä ei kasva sitten semmoinen ahdistava mastrodontti siitä tulosta. Niin, josta on tuloksena sitten se niinku yksi oksennettu tulos, joka on ja pysyy, jonka mukaan just sitten. Näin, joka ei hengitä. Niin. Joo. Niin, siis on tosi tärkeää tehdä sitä yhteistyössä, että jos miettii nyt just tätä reaktiivista maailmaa ja sitä, että pitää pystyä siinä ajassa muokkautumaan samalla, kun sitä esimerkiksi sitä brändi uudistusta tehdään, niin sehän vapauttaa aikaa siltä niin kuin in-house-ihmiseltä tehdä sitä päivittäistyötä ja sitä tulosta, ja sitä kautta toimisto pystyy tuomaan siihen sen lisäarvon, että sitä kehitetään siellä taustalla, ja sitten palataan yhteen, otetaan ketteriä keskusteluja, otetaan sellaisia kohtia, missä varmistetaan, että mikään tieto ei tipu pöytien väliin, ja sitten toimisto voi jatkaa sitä hommaa, ja samaan aikaan se bisnes pyörii normaalisti, että sitten ei just tuu se semmoinen raskas, kaiken ajan syövä tekeminen, niin kyllä mä niin kuin sanoisin, että se on se toimiston iso lisäarvo, että tuodaan just niin kuin ulkopuolelta näkemystä ja myös niin kuin best practices myös sieltä niin kuin ympäröivästä maailmasta muiden asiakkaiden kanssa käydyistä kokemuksista, niin kuin, kyllähän se karttuu se kokemus sit siellä toimistolla, ja sitten sen jälkeen voidaan hyödyntää sitä teidän tyyppisen toimijan vaikka niin kuin yrityksen tietoa niin paljon kuin mahdollista, kun sitä tehdään yhteistyössä ja varmistetaan, että just tieto ei tippu pöytien väliin. Ja kyllä siitä tulee varmasti paras tulos, mutta sitä ei saa unohtaa, että sillä yrityksellä ja se, että jos se väite on, että yritys on kaikki, mitä tai brändi on kaikki, mitä yritys tekee, niin kyllähän siinä on myös totuuden siemen. Että kyllä se pitää ottaa huomioon, että oikeasti kaivetaan, kysytään taas kerran, vaikka kysytään ihan sieltä loppuasiakkaalta, kysytään sieltä henkilökunnalta, pidetään huoli siitä, että se brändi elää ja hengittää todellisuutta, ja sitten lähdetään muokkaamaan sit todellisuudesta sitä siihen uuteen suuntaan, mihin sitä halutaan viedä. Että mä kyllä näen valtavan lisäarvon, ehkä itsestään selvää, mutta näen valtavan lisäarvon siltä, että omassa työssä niin, että tulee joku ulkopuolelle, jolta voi kysyä, mutta näin sä myös kyllä edellisessä työssäni, että pystyisi parraamaan jonkun kanssa, joka ei elä nimenomaan vain ja ainoastaan sen yrityksen asioita. Että kyllä, kyllä sillä on älytön lisäarvo mun mielestä. Minkälaisia haasteita sä oot Sanna nyt kokenut, jos mietit brändiasioita, niin tavallaan siinä, että mihin sä kaipaisit sitä apua, että jos ajatellaan siitä näkökulmasta. No siis, jos mennään ihan ruohonjuuritasolta, niin tavallaan mä tarvitsisin jo apua siihen, että mä pystyn myymään tämän tyyppisiä asioita talon sisällä. Ja sitten toisaalta mä oon itse niin kuin valtavan tulosorientoitunut, ja mulla on hirveä tarve koko ajan näyttää, että siis tämä on taas mun henkilökohtaista ominaisuutta, niin mulla on kauhean tarve niin kuin näyttää, että mut kannatti palkata. Ja sitten tavallaan, jos mun pitää keskittyä esimerkiksi puoli vuotta, tätä jo tässä niin kuin vähän taklasitte, mutta jos mun täytyy esimerkiksi puoli vuotta keskittyä johonkin brändihommaan, niin sitten mä en pääse samalla esittelemään niin kuin sellaista, ei välttämättä edes taktista, mutta sitä, että me mennään koko ajan kovaa vauhtia eteenpäin, eikä se ole vaan jotain sellaista, mitä näytetään, että on tehnyt. Niin se on sellainen asia, mihin mä kyllä todella tarvitsisin apua. Ja tämä on just hyvä, koska mun fokus on niin kuin keskittynyt nyt siihen, että tulosta, meidän täältä kuulkaa pesee, Sanna tekee, niin varmasti on myös sit samalla niin kuin mun on tosi vaikeaa kävellä taaksepäin ja nähdä se kokonaiskuva. Esimerkiksi meidän brändi toisten silmin. Kyseessä on vielä tuore brändi, niin pienillä viilauksilla voi saada kamalia asioita aikaan tai hienoja asioita aikaan tässä kohtaa. Niin. Joo. Niin kyllä ne täytyisi nähdä niin kuin, vaikuttavina myynnin
ja tuloksen tekemisen välineinä tavallaan ne brändin elementitkin, niin. vaikka tässä on tietysti sen myönnä, että tässä on aina se, että on pitkäjänteinen niin, se on asia, pitkä. Ja on iso, iso asia, iso kokonaisuus, niin tavallaan se, että sä saat jo niin kuin myyntidekin kuntoon, että et se PPT-pohja tai keynote, jota sä käytät, niin on yhden ilmeinen ja joka ikinen paikka, mihin sä sen lähetät, niin lähtee kerryttämään sitä sun brändin pääomaa. Niin se ei suoranaisesti tietysti ihan se ostopolku ei ole aivan selvä, niin, että se kilisee suoraan sinne kassaan, mutta siellä on sellaisia niin kuin yksittäisiä konkreettisia elementtejä, asioita, jotka palvelee sitä arkea ja joka päivästä tekemistä ja suoraan myyntiäkin. Että ehkä se on vaan se, että meidän pitäisi niin kuin ehkä priorisoida tai osata ne sillä lailla tuoda siinä brändityössä, että sä pääset heti tai asiakas pääsee heti käsiksi siihen arkiseen asiaan, ei tarvitse odottaa sitä niin vuotta se, ennen kuin sieltä pullahtaa se. What's in it for me? Siis naurettavaa tässä on se, että mä oon kuitenkin itse niin kuin markkinointitoimistossa tehnyt tätä ja pystynyt niin kuin näyttämään, mutta sitten se, että yhtäkkiä kun ollaankin niin kuin oikeasti siellä niin tekemässä sitä konkreettista työtä, niin se, että kuin nopeasti se sitten... Niin mä näen sen kumulatiivisena tavallaan kasvattajana, että se, että tehdään se niin kuin brändityö ja sitä kehitetään siinä niin kuin matkan varrella, pidetään huoli siitä, että se tonari näkyy siellä, missä sen kuuluu, niin siinä on sellainen joku sweet spot, jolloin se yhtäkkiä pyörähtää niin, että se lähtee niin kuin lumipallo kasvamaan, se tavallaan se efekti. Ja se on se, mikä on tosi tärkeää, jos sä ajattelet, että sä myyt jollekin sitä sun ajatusta niin. siitä, että tätä brändiä pitäisi tehdä, niin se on tosi tärkeää maalata. Eli kyllä, se vaatii investointeja alkuun, niin kuin moni muukin hyvä asia vaatii investointeja alkuun. Sitten kun sitä pitkäjänteisesti tehdään, niin siinä tulee joku sellainen kohta, jolloin se just niin, tavallaan nytkähtää ja se rupeaa todella näkymään myös siellä viivan alla. Ehkä vaikeammin mitattavaa, mutta jos katsoo kokonaismyyntilukuja ja muita, niin kyllä se niin kuin... Tämä tulee toki tuolta kokemuksen sisäisestä äänestä, että jos miettii, että on luotu vaikka tuotebrändejä, jotka seisoo omilla jaloillaan ja alettu isoilla investoinneilla tehdä niitä, niin kyllä se tulee se päivä, kun naps, se yhtäkkiä se koko niin kuin, taso vaihtuu. Ja se on se, mihin pyritään sillä niin kuin brändiuudistuksella. Kyllä. Taktiset on niitä, että no mitä sä saat ensi kuussa raportoida, niin. Mutta sitten se, että se sun ensi kuun raportoinnin taso nousee jossain kohtaa, että hitsi, nythän me liikutaankin täällä ihan eri leveleillä, niin siihenhän me pyritään. Niin ja sehän on tehty sun kanssa joskus ja meidän ollaan todellakin. Joo. Niin. Meillä oli aivan upea tiimi, joka ymmärsi tämän onneksi kristallikirkkaasti, mutta toki siinäkin on aina kokeilua ja epäonnistumista. Sitten taas kokeillaan epäonnistumaan. Niin täytyy sietää sitten myös niin. sitä. Ja varsinkin näin tässä reaktiivisessa maailmassa. Mm. Että nyt ei voi tuudittautua siihen, että kerralla menee maaliin. Mm-hmm. Se menee tosi lähelle. Mutta sitten se voi olla, että joka tapauksessa käy niin, että jotain pitää muuttaa. Ja se on ihan ok. Mm. Ja siihen sä tarvit myös sitä toimistoa. Se on hereillä siinä. Kun sä katsot niitä taktisia ja tämän kuulukuja, niin se on se toimiston tehtävä olla tavallaan myös sellainen uutistoimisto, joka auttaa, että no hei, nyt tällaista, maailma muuttuu näin. Se on tosi tärkeä rooli siinä myös. Se ikkuna tavallaan auki sinne maailmaan, totta kai itsekin seuraatte sitä ja joudutte seuraamaan ja läheisestikin, mutta tavallaan se toinen kulma tai enemmän ikkunoita auki sinne todellisuuteen, mitä maailmassa tapahtuu, että se on meidän tehtävä seurata sitä koko ajan, että osataan reagoida siihen sitten asiakkaalla tavalla kaikkeen, mitä tapahtuu. Nyt mä luulen, että meillä on kysymysten aika seuraavaksi. Heidi voisi sieltä valikoida. Meillä näyttäisi olevan ihan tosi monta kysymystä, mikä on Herttinen. Ihanaa. Niin, Heidi voi sieltä ajan puitteissa valikoida sellaisia, mitkä ehtää. Yes. Aloitetaan tällaisesta kysymyksestä kuin, miksi rakennamme tiiliskiviä? Ydinviestin pitäisi riittää. Miksi rakennamme tiiliskiviä? Viittaa varmasti siihen brändbookiin. Kyllä. No, mä kääntyisin tämän visuaalisen henkilön puoleen. Tätä vähän pyrin siinä jo tuossa aikaisemmassa keskustelussa taklaamaan, että en olekaan siitä samaa mieltä. Niin. Eli kaksijakoinen juttu. Tämäkin tarvitaan niin kuin ohjeisto, että ihmiset, jotka toimivat brändin kanssa, osaavat toimia sen brändin kanssa. Ja se on niin kuin työkalu, ja niin se pitää ymmärtää. Se on yksi juttu siellä toolboxissa yrityksen toiminnoissa, jolla niin sitä varmistetaan, että se brändi pysyy niiltä osin tarpeellisilta osin koherentti. Mutta sitten niin kuin aikaisemmin puhuttiin, niin se, että me tarvitaan siihen lisää elämyksellisyyttä, otan sen sydämeeni, ja sitten se ajattelu, että miten se
kannetaan eteenpäin siellä yrityksessä, niin nousee yhä suurempaan ja suurempaan rooliin, ettei se tyssää vaan siihen tiiliskiveen. Mä kuulin tämän jotenkin niinku retorisena kysymyksenä, että se on semmoinen, niinku, miksi? Hyvä, mä ajattelin käytännön tasoilla kysymyksellä. Joo, yhdyn siihen. Joo, kyllä. Että niin. Tiiliskivet, en itsekään usko niihin. Siis miksi meistä on juttu itse kysyä tätä? Niin, kiitos. Aivan erinomainen kysymys. Joo. Mutta varmasti se just on se pointti se, että kyllä jotain tarvii olla. Ettei nyt ihan lähetä rönsyilemaan. Mutta niihin ei pidä enää samalla tavalla, se tiiliskivä ei pidä sitoa nilkkaan enää. Mm. Että ehkä se on se tavallaan. Ja se pitää hengittää, olla tässä niin. Ajassa. Siis siellä pitää olla riittävästi liikkumavaraa, että niitä tiliä voi asetella uuteen asentoon, johon niin. Maailmasta vaatii. Ja ehkä useampi tili. Seuraava kysymys. Yes, eli tässä tulee vähän pohdintaa alkuun, mutta... Jäin miettimään yrityskulttuurin ja brändin suhdetta. Onko haaste se, että brändiä rakentaa vain markkinointi ja viestintä? Pitäisikö myös HR:n olla mukana, jotta päästäisiin siihen, että brändi olisi totta myös yrityksen sisällä? Tämä kaiketi olisi parasta riskienhallintaa. Aivan. Mä olisin ihan parot pystyä. Haluatko sä vai aloittaa? Mä oon tästä täysin samaa mieltä. Niin. Mulla ei ole tähän niin mitään kommentoitavaa. Niin. Että todellakin. Niin. Todellakin siis. Siis jos ajattelee, että mitkä brändit on menestyviä, niin mä kyllä väitän, että, ja siitä on ihan faktaakin, niin yksi asia on se asiakaskokemus, mikä on suoraan myös verrannollinen siihen yrityksen sisällä vallitsevaan kulttuuriin ja siihen, että miten se yritys ja brändi näyttäytyy sinne ulospäin. Jos ajattelee, että ketkä killuu siellä asiakaskokemuksen ykköspalleilla, niin entinen meidän molempien yritys, niin me voidaan varmasti molemmat sanoa niin kuin syvällä rintaäänellä kyllä, siitä on niin kuin vahva korrelaatio, että se on se yrityskulttuuri, elää ja hengittää sitä brändiä, ja ne on niin kuin molemmat kunnossa, niin silloin myös se asiakaskokemus on kunnossa. Ja ehdottomasti koko talon asia on se brändi. Joo, ja siis brändi ei ole mikään irrallinen koriste, eikä tarralappu, eikä laastari, eikä niinku palikka, eikä palanen, vaan se on niinku rikkumaton osa sitä yrityksen tapaa kertoa itsestään. Eli se, että jos mä oon sanonut muutaman kerran tämän purposen sanan tässä keskustelun aikana, niin se, että se brändi pitää, sitä brändiä ei ole, jos sillä yrityksellä ei ole niin kuin tavallaan olemassa oikeutusta tai sitä, mitä se itsestään haluaa kertoa. Sitten siellä on ne strategiat, jotka ohjaa sitä, mitä he haluavat olla. Ja sitten on ne tavallaan tuulit tai tavat toteuttaa sitä kaikki, joka tarkoittaa kaikkia prosesseja. Ja niistä yksi on brändi. Ja se kantaa mukanaan sitä purposea, sitä olemassa oikeutusta ja hengittää sinne, miten siihen reagoidaan, eli sitä sisäistä käytöstä ja ulkoista käytöstä. Eli tavallaan nämä ei ole mikään toisistaan irrallisia. Ja jos vielä sanon käytännön asia, niin se, että saat päästä. Niin totta kai brändi on kaikkien asia, eli se ollaan lähdetty pahasti vinoon, jos sitä hallinnoidaan tai lähdetään toteuttamaan niin, että ei laajemmin kysytä siitä organisaatiosta, osallisteta ihmisiä ja oteta mukaan siihen suunnitteluun. No niin, no siinä se melkein tulikin. Mä rupesin just miettimään sitä, että mitä toimisto tai mitä brändillä voidaan tehdä sitten, jos se kulttuuri on niin kuin ihan... Jos esimerkiksi te lähtisitte toteuttaa jotain brändiprojektia yritykselle, joka vaikuttaa päällisin puolin ihan okolta ja sitten sieltä alkaa pikkuhiljaa niin kuin mätä boksahdella pintaa ja nähdään, että asiakaskokemuksessa ja työntekijöiden viihtyvyydessä ja kulttuurissa on niin paljon kaikkea sotkua, että se brändi... Mitä sitten tapahtuu? Pystyttekö te tekemään sitten mitään? No siis brändillä pystyy kyllä myös siis auttamaan mun mielestä sen sisäisen kulttuurin kehitystä. Niin kuin kaikki mitä sä sanot ulos, niin on itse asiassa tosi voimakas viesti myös sisäisesti. Mm. Ja jos miettii vaikka niinku ihan siis mediassa ulostuloja, mitä brändit on tehnyt niinku hyviä sellaisia, niin ne varmasti muokkaa joko niin, että ne työntekijät on tosi ylpeitä siitä, että vitsi, tää on meidän paikka olla, ja se taas sitten korjaa sitä tilannetta. Jolloin sen niin brändin ja brändiviestin ja brändimarkkinoinnin avulla voidaan oikeasti avittaa sitä, että se menisi siihen suuntaan. Koska se, mitä me sanotaan julkisesti sen brändin nimissä, niin se on itse asiassa tosi vahva viesti myös. Niin se on niin, että meillä on tämä julkisivu ja sitten meillä on että sit on sisäinen viestintä, jonna sitten. Niin, jolloin toimistona pystyy tosi paljon auttamaan myös siinä, jos sieltä sellaisia haasteita löytyy. Kyllä, ja sitten ihan arkisena työkaluna niin se, että kun tätä lähdetään tätä kehitystyötä tekemään, niin siihen osallistetaan ihmisiä. Kuulostuleminen on yksi tärkeimpiä asioita,
korjata tällaisia tilanteita, eli osallistaa ja tulla kuulluksi ja ottaa huomioon sieltä alusta saakka siinä prosessissa niin koko organisaatio. Vika kysymys tuli viesti korvanappiin. Yes. Eli vielä viimeinen kysymys, joka kuuluu, että miten näette kokonaisbrändin ja työnantajabrändin suhteen erot ja yhtäläisyydet? Ideaalitilanteessa tietysti linjassa, mutta kohderyhmät erit, eli paljonko näette olevan tilaa erottaa niitä, esim. Viestinnälliset kärjet, brändilupaus versus työnantajalupaus? Onko ne eri? Niin, ei meillä ainakaan. No. Niin, mä ehkä pidän tota ajattelua tavallaan vähän vaarallisena, että niitä lähdettäisiin erottaa, koska se, että sä saat intohimoisesti siihen sun yritykseen suhtautuvia työntekijöitä, niin sun pitäisi tavallaan pystyä myös kertoa sitä samaa viestiä sillä brändillä. Se voi olla, että on sellainen, mä yritän keksiä, että mikä olisi sellainen toimiala, missä se voisi mennä noin. Se on enemmän kohderyhmä ajatteluasia. Mun mielestä mä kokisin, että se tapahtuu siellä samalla lailla kuin kaikki muukin kohderyhmä reagointi ja reaktiivisuus siellä kommunikoinnin niin kuin rajapinnassa, niin samalla lailla työnantajabrändi rakentaa sen viestinsä ja rakentaa sitä näkymistään, että se kolisee siellä jengissä. Mutta se ydin, se brändi itsessään on, mä en näe siinä, että ne on kaksi eri asiaa tai että niitä pitäisi jotenkin erityisesti alleviivaten erottaa toisista. Mutta se voi tietysti, jos on tosi hierarkinen työyhteisö ja siiloutunut, niin sitten se voi olla niin, että siellä on, touhutaan tuolla. Mutta kun mä mietin tota esimerkiksi meidän kohdalla tässä työterveydessä, niin meillä on meidän työntekijät kaikki niin jotenkin imassut sen saman ajatusmaailman alusta lähtien, mikä on tietysti helppoa, kun meitä on vasta 30, mutta että myöskin uudet, jotka tulee meille, niin on jo perillä siitä. En ole koskaan kokenut, että se olisi. Ja sitten musta myös tuntuu, kun mä esimerkiksi teen jotain niin hyvin konkreettinen asia, jos mä teen jotain työpaikkailmoitusta, niin musta tuntuu, että mä voin niin hyvillä mielin kirjoittaa siihen sellaisia asioita, joita me viestitään myös sitten niin meidän asiakkaille. Ja ne on niin kuin synkassa suoraan, mikä on tosi ihanaa. Että mulla on helppoa sen suhteen. Joo, kyllä niiden niin kuin pitäisi vähintään olla linjassa. Et jos se kohderyhmä on kovin erilainen, niin kyllä siellä silti on sitä ydinviestiä, minkä voisit taas niin kuin adaptoida siihen niin kuin työnhakijoille tarkoitetuksi. Kyllähän ne niin kuin arvot ja olemassaolon tarkoitus ja kaikki pysyy samana, on se sitten työnantajamielikuvaa tai sitä niin kuin brändiviestintää. Mutta niin, sitten se epäonnistuu, jos ne arvot on sellainen, että meidän täytyy nyt kirjoittaa niin meidän web-sivuille äkkiä arvot, ja me ollaan luotettavia, ja sitten me ollaan vastuullisia, ja sitten nyt ne on laitettu sinne, laittakaa kaunokirjoituksella, niin on vaikuttavampaa. Niin, siksi on tärkeää, että ne nousee sieltä niin kuin porukasta. Tämmöinen pieni visuaali. Joo, kiitos. Ole hyvä. Ehkä mä en enää lähde provosoitumaan tästä minuun. Okei, niin vielä tähän loppuun, että jos saataisiin tähän nyt vähän huutoon. Joo, mutta vastaus kysymykseen, että ei, niiden ei pitäisi olla kovin erityisesti. Olikohan se kysymys? No joo, mutta vastaus on kuitenkin tämä. Vastaus. Joo, kyllä. Hyvä. Onko meidän pakko lopettaa? Niin, ihana. Me melkein voidaan jatkaa tämän jälkeen. Mutta, mutta hei, iso kiitos kaikille osallistujille. Iso kiitos kysymyksistä. Katsotaan ne läpi ja katsotaan, jos me pystyttäisiin vastaamaan niihin jossain muodossa. Kyllä. Siellä oli meinaa varmasti tosi älyttömyyksiä, mihin ei nyt ehditty vastata. Tässä me jätetään teille tämmöinen food for thought loppuun siitä, että miten brändiä voi katsoa. Ja vielä kerran kiitos Sanna. Kiitos itselleni. Kiitos Riinalle, että saan olla sun kanssa. Kollega on aivan huippua. Ja kiitos, että tulit. On tosi kiva nähdä pitkästä aikaa. Ja nähdään toistakin. Kyllä, varmasti nähdään. Ja ihanaa viikonloppua sinne linjoille. Pitäkää brändin lippu korkealla ja muokatkaa sitä tarpeen mukaan. Ja tosi mielellään jutellaan aiheesta lisää sitten täällä Vapamedialla. Kyllä. Kaikkien kanssa, ketkä kokee, että brändiuudistusta tai mitä tahansa kirkastusta tai keskustelua haluaa käydä. Kiitos paljon ja hyvää viikonloppua kaikille. Aurinkoista viikonloppua. Moi moi!